Ei pilua, ei töitä. Ja. Ei pilua, ei töitä. Ei pilua, ei töitä. Ja. Ei pilua, ei töitä. Ja. Hei valtio, missä mun pillutaan? En oo menos töihin, koska pillutaan. Ei pillu, ei töitä. Ei pilua, ei töitä. Mua ei mikään karenssi pelota. Ei pillu, ei veroja. En maksa veroja, jos en oo nussia. Nussiko, maksako veroja? Ei kiinnost verot jo, kun ei tuu pilua. Ei pilua, ei veroja. Ja senkö sitä normo pelottaa? Ei pillu, ei veroja. Ei veroja, ei veroja. Ei pilua, ei töitä ja. Mä en oo menos vittu töihin. Valtio ei maksanut pillunkaan. Ei pilua, ei töitä.